tervetuloa Arskasakki tänne Mega Man 6 jaksoon 2, nimeni on Arskapel 97, minulla on täällä seurassani Oskis the Mad Manga. Hei vaan kaikille. Ja hänellä on headsetti päässä. Hän kuulee nyt 8-bittistä pimputusta tällä kertaa. Meidän tehtävämme on tässä jaksossa haastaa Blizzard Man, eli lumimyrskymies, ja Plant Man, eli kasvimies. Haluamme Blizzard Manista. Onko tämä Oskis sinun henkilökohtainen lempikäyttö? Tämä on minun mielestäni lempikenttä. Kyllä, minäkin tykkään paljon tästä musiikista, vaikka sillä on vähän suru. Musiikki on numero ykkönen näistä kahdeksasta. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Kyllä, tämä on yksi parhaista musiikista. Let's go, Blizzard Man! Aurinkoenergia, jäinen saari, Blizzard Man, lumen mestari. Vancouverin hiihtäjä! Emme voi auttaa itseään muuta kuin laulaa. Tämä on niin mahtavaa. Tai hyräillä. Tämä on niin helvetin hyvä. En mä nyt kuolla halua tähän heti ensimmäisen asiaan. Mut joo, Blizzard Man, hän on suunniteltu juomaan lumisateita. Ja hän vahtii arktisten paikkojen sääolosuhteita. Hän on voittanut robottiolympialaisissa hiihdon 3 kertaa, ja hän on niin kuin, siis hän on lyömätön hiihtäjä robottien hiihtokisossa. Mahtaisiko kukaan huomata häntä sitten Vancouverin olympialaisissa? Sitä on jotain, montako vuotta nyt siitä oli? Olisiko ollut 17 vuotta tämän pelin julkaisun jälkeen? Niin, hän tuli 17 vuotta tämän, ei kun otos hetkinen. Milloin oli Vancouver? Vancouver oli 2009 muusta. Joo, eli siis 16 vuoden jälkeen hän jälleen syntyi uudelleen hiihtäjäksi. Joo, hän syntyi uudelleen hiihtäjäksi. Hän usasi robottimestarina ja hiihsi Vancouverin olympialaisten voittajaksi. Hän hiihti Vancouverin olympialaisten voittajaksi. Kuka ikinä voittikin Vancouverin olympialaisten hiihdossa olikin Blizzard Man. Niin. Blizzard Manin hyökkäys on Blizzard Attack, joka tehoaa siis Plant Manin, koska kasvithan eivät pidä talvesta. Varsinkin tommoset kasvit, jotka asuu tommosilla trooppisilla alueilla, kuten esimerkiksi Brasiliassa. Me olemme nyt siis Kanadassa, me olemme nyt Kanadan lumimyrskyssä, vaikka tämä jakson nimi on Kanadan lumimyrsky ja Brasilian kasvi. Se ei tarkoita sitä, että tässä jaksossa olisi väkisin mitään liittyen lumimyrskyihin. Tässä vaan puhutaan siitä, että eikö sen nimi edes on Blizzard Man, kun se hiihtää? Eikö se nyt voisi olla Skiiman hiihtomies? Mut joo. Esitänäs Power Mega Man, elikkä mä olin just tuossa sieltä, pitäisi esitää, joo. Power Mega Man yhdistyy ja hänestä tulee voiman megis, ja sitten laitetaan. Huono puoli tässä on vain se, että sitä ei ole muissa pelissä kuin vain tässä pelissä. On 7. On. 7 on. Tai no, Juke on sen 7 pelannut, hän voi sanoa, että onko se Power Mega Man siinä mukaan. Juke voi sitten kommentissa kertoa. Juke kommentissa kertoo, jos ehtii tänne asti katsomaan, koska kaikki eivät ole vielä kärryillä maratonin jälkeen tai maratonista selvinneet vielä hengissä. No Power Up Mega Man, nämä mä koen erittäin hyödyllisiksi koko tässä pelissä. Et vähän niinku vastas niinku näiden, vähän niinku olisi tämmösiä niinku näiden robottimestarien aseiden korvikkeita. Niinku nekin toimii, esimerkiksi se eräs niistä se Grasjetti, vai mikä se on se, Jet Mega Man. Niin sillä, niin se oli erittäin kätevä. Power Mega Manilla on vaan huono range tässä, mutta tappovoima on kyllä erittäin hyvä, ja muuten me kuoltiin sitten. Ai niin kuin meillä on se yksi elämä siellä välissä, joo. Nyt ei kuolua. Sitten kuitenkin hyppää rotkoon vahingosta. Oh shit! Ah shit! Joo. Mut joo. Täällä on tämmönen sukellusvene, ja Kanadahan on, no ei se nyt ihan jäiden saari ole, mutta siis talvi nyt siellä kuitenkin on yksi talvisimmista maisemista, joo. Ja ei nyt, me ei mennä tonne uudestaan. Että talvisiin maisemiinhan tämä periaatteessa kuuluu, mutta siis millään tavalla jäinen saari toi. Siis toi mun mielestä ton pitäisi olla toi, mikäs Islanti tämä Blizzard Man, koska sehän on jää Islanti, jää, ice, kässäks te? Toivottavasti. Saatiin energiatankki. Tää peli tarjoaa ihan sairaasti energiatankkeja, että mun ei edes tarvi periaatteessa hamstata niitä, mä voin vaan mennä. Nytten, varovasti. Minä otan sitten headsetin sinulta pois, kun tää kenttä päästään läpi, jos päästään. Mä kuolen kuitenkin taas 100 kertaa. Joo.
aika tyhmää, että toi valikko näyttää Mega Manin kuvan, mutta silti sulla on mahdollisuus valita Mega Buster, että mikä, onko se niinku erilainen Mega Man, millä tavalla? Moa, selitä tämä laitti! Explain this shit! Joo, meidän pitää käyttää Flame Blastia, koska se on tuo Kalmari heikkous. Ja se, mä ei muista, että pääse kuoli. Tää oli ärsyttävin kohta. Tässä tuli tiputtua aika monta kertaa. Mä huomasin, että sä ärsit. Holy. Tää suut meni ykkösellä, mutta meni jotain neljä kertaa. Minulla on rautaset, hermot. Joo. Blizzard Man, ja me nostamme lumipalloliihtäjä Vancouver Olympialaisten kultamitalistin Blizzard Manin kimppuun. Lumimyrskymies. Me sekoillaan täällä. Hän rupee pyörimään, ja me hypätään yli. Joo. Hän levittää sitten Blizzard-otakkia 4 eri suuntaan. Ja, elikkä tuossa näitte esimerkin. Hoho! Pallo tulee pallohallussa. Se oli siinä. Voi voittaa, että Vancouverin hiihtäjä. Ja me otetaan nyt se Vancouver-mitalisti. Megahman hän sen oikeesti voitti. Ja tuolla näette huippu Kalliovuoren kalliovuoret. Näette tuolla. Lumiset huiput. Kyllä, se on. Ja saimme Blizzard Attack. Elikkä lumimyrsky hyökkäys. Ja mä annan nyt Hedgehogin sulle. Kiitos. Kuule 8-bittistä. 8-bittistä mulle. Ja naurua teille. Kasvimies. Eniten vihaa saanut robottimestarin. Aurinkoenergia unohdettu alue. Plantman. Rion kukka. Flower fansien. Plantman. Erittäin tämmönen robottimestari, joka ei ole sanonut mitään kunnioitusta. Pidetään yksi tyhmimmän näköisimpänä robottimestarina. Kentän musiikki herättää viittauksia Flamemanin musiikkiin, mutta se ei haittaa. Kotimaa Brasilia, luotu ymmärtämään kukkia, suojelemaan niitä. Hän ymmärtää niitä ja hänen huono puolensa, että hän on masentunut robotti. No tietenkin se on masentunut, kun me dissataan sitä koko ajan. Hei, come on, antakaa rakkautta. Ja täältä tulee torkoita. Koppakuoriainen. Ei lopeta laulamaan niitä lasten lauluja yhtään. Ne oli ärsyttäviä niin nämä heinäsirkat. Noi kovakuoriaat, ne oli ihan ok. Toi on ärsyttävimpiä minibosseja tai näitä pieniä. Mä kutsun niitä tallaajiksi yksinkertaisesti. Minä sinänsä haluan välttää niitä kaiken keinoin. Mä en halua jäädä alle. Läpsi sitä Mega Man. Edi. Ei jaksa. Edi, älä anna sitä. Älä anna sitä mulle. Anna se mulle kyllä. Mä pelkäsin, että se antaa jotain pateja, mutta se antakin mulle oikean. That fucking gorilla, I hate that. Se gorilla. When I figured out that flame, I have to use flame blast, and I was like, what the fuck am I just doing? I just keep blasting this fucking gorilla knowing that it has a weakness. Fuck. Siis yleensä bosseillahan siis voi olla weaknessejä. Täytyy vaan katsoa wikistä. Mitä nää kaikki nää pelaajat, kaikki nää vuosien jälkeen on pystynyt voittamaan nämä robottimestarit tietämättä ilman tietoa siitä, että miten ne voitetaan? Ne kokeilee, joskus ne kokeilee. Kokeilemalla se selviää. Maailma ilman Wikipediaa he ovat tienneet, jos tässä sen kokemusta perusta haluat lisännyt. Sopivasti minä olen tuhlannut minun omia pateja, joten vapautetaanpas parit tuskista ja käytetään ne. Ja heinäsirkka kakkaa päällä, me mitä teemme? Menen piiloon ja emme polta sitä. Haha. Sieltä tulee toinen apina. Seuraavaksi. Hei!
Apina saatana kuoli. Käytännössähän Plantmanilta on vaan 2 heikkoutta. Tämä on ainoa, joka tietää, että Metamella ja myös Plantmanilla voisi olla 2 heikkoutta. Metamellahan on 2 vaikutta. Muuta kuin oma aseensa. Siis periaatteessa pitäisi olla. Siis kyllä toi Flameblast tekee Vikin mukaan ihan hyvää damagea, mutta se on se heikkous. Mä tein ihan tätä Pokemon-logiikan tavoin. Kasvi käristyy tulen takia ja kuihtuu jääntä. Mutta tämä ei ole Pokemon, tämä on Mega Man. Tämä on Mega Man. Selittäkää, miten Firemanin heikkous on Ice Slasher, joka on jäähyökkäys. Eikö se pitäisi olla niinku toisinpäin? Katsokais, kun Fireman sulattaa sen jään, sit tulee vettä, ja se sulattaa sen. No siis toi on ihmisten tekemä toinen teoria, niin. Että miten se menis, mutta... It will just blow our fucking mind. Kuole paska. Fucking piranhas. Mä en lankee toista kertaa samaan vitsiin. Puti... Perkele! Haha. Se tuli kuoreinen päin. Ne tulee päin! Kakkaa! Keskikohta ei pitäisi olla musta, joten vilkkuva tämä keskikohta. Make sense. Kuka nyt haluaisi nähdä mustaa sen? Aatakos sinä on? Tämä on taas niitä yksi hetkiä, kun Arska ei ole mies. Ainoa kerta. Voin luvata. Tai voin luvata, että ei tule olemaan ihan viimeinen kerta, kun sitä käytetään tässä LP:ssä. Niin kauan kuin minä olen mukaan, minä olen todistanut sen nämä robottimestarit sen siihen asti, kun olisi Arskaa tässä mukana. Hän on mukana koko ajan, minä en ole mukana, vaan nämä robottimestarit. Se kun on taas sanoissa, niin osaa puhua suomea, voi. No. Catch the flower! Ahaa! Me päästiin pakkeen. Tuu tänne sieltä! Käsken sua! Olen isäntäsi! Älä sit... Piranha, miksi... Piranha-mies! Miksi sitä... ei piranha-mies keksitty, eikä päättää? Okei, pistetään tämä Amazonin Rion kukka jäihin. Tämä olympialaisreferenssiä täällä. Olympialaisreferenssit. Tässä oli pakko, koska kyseessä on juuri äskettäin ollut olympialaiset olleet, niin miksi ei voisi? Siis Vancouver oli jo, mutta siis oli, Rio on tulossa. Rio on tulossa. Vai oliko Rio? Rio on tulossa. Siis se on niinku tänä vuonna. Oskis herätys, katso uutisia. Älä kasu kiven alla, piirtämässä mangaa. Ja katso anime koko ajan. Siinä. Plantmanin patterin laittaa siis Plant Barrieria hyökkää kimppuun. Ja pomppii. Sen pystyy kyllä voittamaan ilman Blizzardmanin asetta, mutta... Minä en ole vielä ollut semmonen ihminen, että mä menisin heti suoraan Plantmanin kimppuun. Ja Plantmanin asekin olisi mässissä erikoisaseena. Plant Barrier saadaan Rashiet adaptorista päästään käyttämään ensi kerralla. Se oli mun lemppari adaptori. Se on Oskiksen lemppari adaptori. Power up meillä on pois. Nyt me ollaan suoritettu kaikki robottimestarit, joista me saadaan elkkäpalkinnoksi. Ja seuraavat robottimestarit sisältävät biittiosia, eli kirjaimia. Ja mä aion kerätä ne teille tässä kaikessa videossa, niin näette, miten ne löytyy. Mut me nähdään ensi kerralla, mennään haastamaan Tomahawkman ja Yamatomaan, eli mennään Amerikkaan ja Japaniin, niissä maissa, missä se animen duppaus on niin kaunista, molemmissa maissa. Kyllä siis lennyt se edes. Paitsi ehkä ei Englannissa, mutta silti. Muistakaa, tykätä jos tykkäsitte, tilatkaa mikä kanava, jos kiinnostaa matsku. Twitter ja Facebookin linkit löytyy descriptionista. Käykää FMPtä seuraavassa, jos kiinnostaa, sieltä löytyy muun muassa pitkäaikaisen läpipeluin. Tällä hetkellä toimivin läpipelu Legend of Zelda Spirit, koska kyllä se Oskis sieltä vielä nousee Burrandomaisersa kanssa kyllä kansan suosioon.
Tiedotus, Pikmin todennäköisesti jatkuu kesällä. Elikkä kesäisessä tunnelmissa Pikminia tulee takaisin. Ja todennäköisesti aloitan Pikmin kakkosen, mikäli ykkösen kylläs. Mä vaadin sit tulla vieraaksi. Sä oot mukana automaattisesti. Mut joo, anyway. Me nähdään ensi kerralla Amerikassa, lähdetään villiin länteen. Ja Japanin... missä aika kallinen samurait eli... Olisiko nyt... veikata nyt nopeasti Edossa. Edo-kauden Japanin, se on morjens. Morjens. Mitä sanotaan portugaliksi näkemiin? Voimme sanoa ihan vaan espanjaksi hasta la vista. Hasta la vista. And goodbye. Ja goodbye.